Se ei ole niinku kysymystä. Jep. Jos sä tiedät, että sun pitää kertoa. Joo. Minä olen Noora Heinänen ja toimin asiakaspalvelutiimin esihenkilönä. Minä aloitin 4 vuotta sitten asiakaspalvelutiimissä. Siinä parin vuoden jälkeen etenin sitten perehdyttäjäksi, eli pääsin kouluttamaan uusia oma XP-läisiä ja siitä sitten noin 1,5 vuotta sitten niin aloitin esihenkilönä. Asiakaspalvelutiimissä palvellaan koko pankin asiakkaita ympäri Suomea digitaalisissa kanavissa. Puhelin on ehdottomasti ykkönen, että eniten sieltä tulee yhteydenottoja. Sitten chatti hyvänä 2. ja verkkopankkiviesteissä myöskin vastataan. Meillä asiakaspalvelussa sijoitupalvelee aidosti ihminen. Esimerkiksi oma mobiilin chat-painiketta klikkaamalla se yhdistyy meidän asiantuntijallemme, joka pyrkii palvelemaan aina mahdollisimman ketterästi. Oma SP:ssä on älyttömän hyvät etenemismahdollisuudet ja omalla asenteella, oma-aloitteisuudella ja persoonalla pärjää hyvinkin pitkälle ja kun on halua näyttää, että onnistuu, niin varmasti on monia ovia avoinna ja pääsee sitä kautta etenemään hyvinkin pitkälle. Oma SP:ssä näkyy yhteisöllisyys todella hyvin. Kelle tahansa voi laittaa vaikka Teamsissa viestiä, oli sitten kollega omalta paikkakunnalta tai jostain muualta. Ja viestiä voi laittaa myös vapaa-ajalla. Et ei jää viestinvaihto pelkkää työaikaa, vaan touhutaan myös älyttömästi vapaa-ajalla. Ja varmasti hauskin muisto asiakaspalvelutiimin kanssa oli tämä, kun Liedon säästöpankki yhdistyi meihin ja pitkin viikonloppua siellä palveltiin asiakkaita oikeastaan aamusta iltaan. Ja siellä sitten lounaaksi tilattiin jäätävänmoinen kasa pizzaa ja sitä sitten nautittiin siinä samalla, kun tehtiin töitä ja ehkä vähän piettiin sitten hauskaa herkkujen kerran.